Surkulla sunnuntaina ensimmäinen ponilähtö on menossa niin Halmeen ohjastamalla nuoret kaksi aika musiikkaan, kun on vajat parista metriä enää taivalta jäljellä. On numero 5 karatta jäänyt ratkaisvasti voiton suhteen. Neljä ukulele tulee kolmantena puolestaan 10 metriä jääneenä karatista. Karat laukkaan kakkosia, ukulele hieman saavuttaa, mutta ei ennätä kamppailun kakkosesta ja jää kolmanneksi. Eikä nähdä voitostakaan taistelua, sillä kaksi aika musiikkaan on suorastaan omaa luokkaansa. 5 karat kakkosena ja 4 ukulele ylittää maalilinjaa siellä 3. Tässä on voittaja, se on 2. Aika musiikkaan! Tämä ero. Suosittu on iso huomioon. Kuutonen, kuulonen. Sinne panen itse. Tässä on tämmöinen. Oli tämmöinen heikko.